No, tämä oli äärettömän tärkeä hanke muun muassa siinä mielessä, että liikkuminen ja sen ympäristövaikutukset nousi keskiöön keskusteluissa. Ja hyvin tärkeää myöskin se, että liikenne ymmärrettiin niin, että se ei ole erillinen asia tästä kaupunkin muusta kehityksestä. Se on hyvin olennainen osa ja integroituu kaikkeen muuhun tekemiseen, rakentamiseen, uusien alueiden suunnitteluun, koko kaupunkiseudun järjestelmään. Siinä mielessä erittäin tärkeä. Ja yleisestikin ottaen tämä julkinen keskustelu on ollut erinomaisen tärkeää. Totta kai paljon näkyvää on saatu aikaan myöskin, eli kaupunkipyörät ehkä semmoinen eniten keskusteluttanut, mutta paljon tällaisia taustalla olevia asioita lippujärjestelmistä, biokaasuun tai joukkoliikenteen sähköistämisestä, erilaisiin uusiin kokeiluihin liikkumismuodoista. No, yksi asia, minkä mä haluaisin nostaa, että kun tätä käynnistettiin, niin me aika paljon ajateltiin niin, että meidän pitäisi tavoitella jotain ihan järjestelmätason isoa muutosta. Tämä aika on osoittanut erittäin paljon ja meillä on hyviä tuloksia siitä, että itse asiassa kokonaisvaltainen järjestelmä hajautuukin aika paljon pienemmiksi erilaisiksi toiminnoissa, joiden integrointi on hyvin tärkeää. Ja se on ollut Eccentricin tavoite ja se on onnistunut erinomaisen hyvin. No, hyvin tärkeä asia on se, että esimerkiksi liikkumisen ympäristövaikutukset ei ole paikallisia, ne on globaaleja. Ja tämä verkostoituminen, hyvien käytäntöjen oppiminen, muilta jatkuva keskustelu Eurooppa-tasolla, se on erinomaisen tärkeä asia ja sitä soisi jatkettavan hyvinkin aktiivisesti.